Moi, katsot Pottukoiran kanavaa, se on tosi hyvä, vaikka mä en tiedä kuka se on. Joo, perjantai jatkuu. Kävin tuossa äsken halapahallissa, niin pesin keittimen takaisin. Eihän sitä, ei sua rahoja. Jännä homma. Leikkipä kaikissa kaapussa, missä on asioinut, niin saa kyllä rahaa takaisin, jos tuotti. Niin halapahallissa ei suonut, kun piti 20 sitten ostaa jotta muut. Aika jännä. No, minä näytän kohta sitten tuossa, että mitä osti. Mitä tuli kaikkea paskaa kerätty mukaan. Pitääkö nyt tuossa kirpputorilla pikku mutka ja sitten minä lähden jumpalle. Kehoni janoaa jumppaa. Se haluaa rääkkiä. Se haluaa vaikka mitä. Katsotaan mitä sieltä tuli. Mitä minä ostin halapahallista? Pölypussia. Hoover-imuriin. Sitten herkeli. Bokserit. Tämmöset Amerikan väriset bokserit ja sitten itelle sukkia 5 paria ja emäälle sukkia. Eipä tuota nyt oikein muuta keksiä. Ruokko, ei no pitkä punaista maata, että ne osta. No, ostipä nyt jotain tuommoista. Mitä mieleen nyt tuli? Joo, muutama euro on sisässä, jätinpä sinne. Sinä hirveesti ennen sitä tavarata mulla on. Että. Kohta tavarat loppuu, saatana. Tuossa luen kommenttia, luin, niin tuossa on kysytty, että onko Potulle mennyt kiinnostus pilluun, kun ei enää puhu niin paljon siitä. Pari kuukautta sitten puhuit kaikkea perua juttu videon. No ei, kyllähän pillu aina on mielessä. Aina on mielessä, mutta sekin on täysin liioteltu homma, se pillusta puhuminen, että tuota, jos me vedetään kaikki videot, kaikki 800 videota yhteen ja sieltä ruvetaan prosentissa laskemaan, että paljonko sillä puhutaan pillusta ja paljonko puhutaan muusta, niin ne muut jutut voittaa mennen tulle. Että se on niin liioteltua ja jotkut ihmiset liiottelevat se, että tuota, ne kahtoo yhden videon sieltä jostain, siellä sanotaan pillu. Se pillu mainittaa tai pimppiä. Pimppihän on kautta aikaa, niin kuin minä olen huomannut. Minä olen sitä seurannut ihan ja tuota, testannut sitä aina, että tuota, pillu on niin tunteita herättävä. Se on vain joten niin tunteita herättävä niin kuin juttu. Niin kuin, jos ottaa niin kuin esimerkiksi Piletto, niin se puhuu, kertoo avoimesti ja tuota, jos sinä puhut niin kuin naiset, että jos sanot, mitä sinä olet tehnyt naisten kanssa kaatanut, niin se herättää. Jos joku herättää tunteita, niin se herättää. Voi hyvä aika, että se herättää. Että mulla oli joskus sitä viestin paljon, jos sen niin pillu mainit, että sanan pillu videolla ja näin poispäin. Niin voi hyvä ihme sitä pärinän paljon. Sitten jos sinä yhdellä videolla puhut pillusta, niin sitten sinä puhut joka videolla pillusta. Se käännettää aina. Se on semmoinen homma just tällä nettimaailmassa, sille käännettään kaikki päinvastoin, mitä ne niinku on. Kaikki käännettään nurin nisko. Josta puhutaan, niin se käännettää just päinvastoin ja en minä tiedä. Ja pitää se muistaa kuitenkin, että tietysti jos katsotaan videot nyt ja tuosta otetaan katsotuimmat. 220 559 kertaa on katsottu. Katsotu video, missä puhutaan nimenomaan paskasesta persereijästä. Se on suositun video. Sitten on yölliset oviikilla on soittanut koko ajan ollaan mentos. Sitten tullut tuosta, Rinnarukka 7. Sielläkin puhutaan pillusta ja sitten mikäs tullut sitten? Testissä pillumagneetti. Sitten on tuosta Rinnarukka 6 tullut. Sitten on sokkareffi ja tuossa on pilluhommia. Spesiaal puhelua sinne väliin ja siinä on nykorttia ja siellä on tuossa tarinanurkkata. Sitten on preikohommia. Tuossa on tarinanurkkata. Siellä on kuitenkin kanavalla on niin laajasti sitä juttuja. Siellä on kerrottu elämät ja siellä on kerrottu ne ja siellä on kerrottu nämä, että tuo. Mutta nyt kun kerrotaan pillusta ruvettiin juttelemaan, niin jutut rupaatellaan taas pillusta vähän, niin sitten kun G-piste.
naisen keipistä, jos haluaa löytää, niin tuossa kun on nainen, sillä haarat tuossa. Tuossa kun on nainen nyt, että tuossa sillä haarataakin. Niin näin kun työntää sorme sissä. Ja sitten koukistaa tuon sormenpien noin. Niin sieltä löytyy sitten tuon sormenpiässä se tunto ihan semmonen karhei kohta. Siitä kun nuisti muu lopi. Niin siinä on keipistä. Siitä sitten muu lopista. No siinä on hyvä oikeastaan samalla niistä nuolloa, villua, klitorista. No niin, ja se oli semmonen juttu, ja taas on puhuttu vain pillusta, koko video. Joo, tuossa jumpulla kun olin, niin siinä yksi mies sanoi mulle, että minä olen voittanut kulmaa lotosta. Lotosta kuin kenosta. 20 tonnia. Semmosen kuulu. Huhuun tuos. No sitten pöydänkelle, minä olen melko rikas mies, ja kun tosiaan siitä firmasta on vetänyt sen 2500 ja nyt on kenostakin vuotta, niin on 20 tonnia, niin tässähän ruppee massia olemaan ihan hyvin. Hyvin läjässä. Joo, tuolla sitten. 29. päivä, niin tuolla sitten ruvetaan vasta seuraamaan. Se laitteella, että minä seuraavat sitä rytmihäiriötä, niin minä luulen, että siellä nyt ei enää ennen hevon vittuakaan silloin, että se olisi pitänyt tuossa ottaa tuossa aikaisemmin sitten kiinni heti kun niitä nyt oli, että vähän on semmonen mututuntuma, että siellä ei sitten enää hevon vittuakaan näe, että se ei nyt ole vittu aivan sama. No mitä vittua? Mutta nyt lopetellaan perjantai näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Koko video on puhuttu taas pillusta ja kaikkia vituttaa. Hei hei!